Moi taas kaikille. Tänään pelataan Master Sneakerin kanssa TNT-raniaa. TNT-raniaa. Okei, no niin. Jep. Mä voitan. Et voita. Tommonen normi aina. Mä voitan, en sä hävit. Et voita. Mä voitan. Joo, mä ainakin laitan tän vähän aikaa paussille tai siihen asti kun tulee. Peli alkaa. Niin. Siinä ihan matsissa, koska muuten mulla olisi mennyt kaikki ihan pilalle tästä starttiin. Ei, mä tipuin heti, koska mun nenä edes juoksi niinku just sillä sekunnilla, kun mä aloitin kuvaa, niin mun... En mä tiedä just sillä sekunnilla, mutta just mun nenän edes niinku juoksee joku. Mä tipuin alimpaan periaatteessa. Mä oon tässä keskimmäisessä. Tai en mä tiedä monta kerrosta tässä, mutta mä tipuin ainakin yhden alemmas. Mä oon tokavikalla. Okei, no mäkin sit on. Junkit ei lataa. No mä tipuin vaan yhden alas. Mulla on double jumpeja ja 2, no pelaajia vielä 20. Mulla on enää 1, koska mä vähän hätäilin. Okei. Mä en kyllä kauheasti TNT-runiikaa pelailu. Tai no kyllä mä mun vanhalla käyttäjällä vähän enemmän pelasin. No mutta täällä muulla käyttäjällä, niin kuin äskeissäkin mulla on aika vähän näitä tappoja ja voittoikin 0, koska uusi käyttäjä. Mun vanhalla oli jotain. Mä tipuin jo. Heti huolit. Venä hetki, mä spektaan. No sä voit varmaan spekteittaa mua. No, mä en tiedä, oot sä vikalla? Mä oon vielä keskimmäisellä. Mulle tuli lagi, niin mä tipun alimmalle. Vasta minuutti kuvannut. Katsotaan. Me kuvataan varmaan jotain, tai voitais kuvata varmaan jotain 3 erää tätä. Joo, missä oot? Siinä sä oot. Joo, täällä mä juoksen tällä. Hyvä. Oho. Sä pystyt siihen. Pelaaji 6. En mä tähän pysty. Tää on niin vaikeeta. En mä nyt tässä niin hyvää. Voisitko sä lopettaa tuota? Nytpä. Mä vaan spektasin sua silleen, että... Hei, mä oon ainakin 3 parhaan joukossa. Minä olen täällä. Kato, mäkin parkouraa. Oi, 360. Mikä? Nyt hyppy. Ai, nali mä tipun. Tulit tokaksi. Joo, mä tulin tokas. No, nähdään seuraavan pelissä. Joo. Just ehin laittaa rekordin päälle. No hyvä, että sen tähit. No niin, nyt sä juoksit suoraan mun nenäessä. Mä en sit tiputtaa mut. No mä menen. Ui! Mä oon vähän niinku... Ei oo mitään järkeä juoksee, niinku vois vaan kävellä täällä. Pääsis paljon helpommin. Ei, mitä vitsiä? Mulla on pientä lagia, mutta toivottavasti se ei haittaa videolla. Ei, apua. Mä tipun viimeiselle. Lagaa. Mäkin tipun en tippunutkaan vikalle. Mitä tää laki on ihan oikeesti? No niin, nyt tää loppu. Toivottavasti tää ei haitannut kauheasti tosta videosta. Pitää varmaankin deskiin laittaa, että kohdassa siinä ja siinä oli pientä tämmöstä lagia, koska lagi. Oi, täällä kukaan ei oo niinku... Ui, hiiri. Ui, hiiri. Mitä vitsi? Ei mitään. Ui, hiiri. Voit katsoa sitten videolla. Mitä? Voit katsoa No niin, toi juoks mun sisältä. Niin. Ja mä jään spekteittaa sua, sit mä vaan löydän sut. Oh yeah, mä oon vikalla. Mä oon myös vikalla. Katsomassa sua siis. Täällä vikalla katsomassa sua. Mulla on skillsit. Ei mulla oo. No niin, siellä sä vetäset. Mä laitan F1, että mä pystyn kuvassa tälleen. Ja nyt tähän pitäis editoida joku semmonen hieno musiikki. Oi! Oi, skills! Ui, että. Pitäis Se mitenkään... on spekteittaa täällä kuin muukin. Kuka? Joku tässä. Ei! Joo, mutta me varmaan taas nähdään sitten seuraavan erän parissa. 3, 2, 1, siis uusi mappi. Joo, uusi mappi. Nyt vaihdettiin johonkin, oliks tää TNT-erän B? Vai mikä B? C tää nyt olikaan. Moi Ville! Moro! Sä sanoit mun oikean nimen tässä, mutta ei haittaa. Ei se ole sun oikein nimi, eiks niin? Ei niin. Ei oo. Mä tiedän kyllä mä tiedän sen. Me ollaan niinku... mikä se on tää? Onko se tää IRL tai jotain tämmöstä? En tiedä. Eikö se oo, no ihan sama.
Mä en puhu nyt siitä. Kato, kun mä oon tehty mun nikistä semmosen lyhenteen mun nimestä. Sneaker. Elikkä mä en nyt tajunnut. Varmaan. Mä en tiedä. Sun ääni vähän lagasi äsken. Hyppää. Mitä? Mä lagaan tässä, yes. Sun lagas, mulkin lagaa ja mä tipuin melkein heti alas, mitä mä teen. Mä näin sut. Okei. Siis joo. No niin, mä tipuin heti. Joo. Mut mä varmaan lopettelen nyt. Mä en vielä. Okei, no mä lopetan. Spektaa. Ei vaan mä lopetan nyt. Mä lopetan. Sä et voi kieltää. Eikö mä lopeta. No niin, kiitos kun katsoit. Käy kattoo Deskistä meston Lasuriblogin kanavaa. Ja kiitos kun katsoit. Master Sneaker kiittää ja kuittaa ja sois. Moro! Moikka!